Mitä kuuluu? Mitä? Ai tästä tää alkaa. Mulla kuuluu tosi hyvää. Siis todella hyvää. Joo. Loistavaa. Näkyy. Kiitos. Hyvä. Hei, tervetuloa Velivoin podcastiin. Kiitos. Mä näen sut ihmisenä, joka on tekijä. Sä oot seksologi, sä oot psykologi kansainvälisesti. Mä näen sut tekemään kaikkea siistiä, sä oot aktivisti, sä puhut naisten niin kuin turvallisuuden kannalta ja autot kaiken maailman traumatyössä. Näin mä näen sut. Ja mitä mä oon myös nähnyt sulta on, että no selkeästi sä oot niin monella mittarilla menestynyt, mutta silti sä kans puhut silleen, no siis sä puhut maskuliinisuudesta ja feminiinisyydestä tavalla, miten mäkin niin kuin näen sen asian. Niin tosi siisti päästä keskustella sun kanssa. Mä luulen, että tästä tulee aika mielenkiintoinen keskustelu. Ja mäkin vähän veikkaan, että ihan mun mielestä jotenkin, mä oon tosi vähän tehnyt suomeksi Suomessa, mutta sit musta on ihana lähteä avaamaan näitä teemoja ja katsoa vähän, että mitä täältä löytyy, miten me niinku ymmärretään toisiimme. Yksi asia, mistä mä haluaisin puhua sun kanssa tänään, on niin kuin miesten ja naisten välinen niin kuin epäyhteys. Selkeästi on niin kuin jotain massiivista tavalla väärinkäsitystä ja semmoista kuilua miesten ja naisten välillä. Miten sä näet tämän teeman? Tämä on aika iso aihe. Musta tuntuu, että tällä hetkellä, jos me katsotaan maailmaa, jos me katsotaan somea, jos me katsotaan vaikka deittikulttuuria ja me katsotaan sitä, että miten me ollaan läsnä toisillemme, niin miehet ja naiset on aika kaukana. Siellä on aika paljon traumaa, siellä on aika paljon pelkoa, siellä on aika paljon syyttelyä, siellä on aika paljon vaativuutta, siellä on aika paljon pelkoa. Ja sitten se kaikki kulminoituu siihen, että meillä on vähän semmoinen luottamuspula, että naisille se on tosi yleistä just, että vähän kaikilla on kokemuksia siitä, että on deittailu vähän ehkä abusive tai narsistisia tyyppisiä miehiä tai että miehet ei oikein show uppaa ja sitten miehillä on tosi paljon pelkoja siihen, että mitä niin kuin naiset toimii tai tulee torjutuksi tai ei ole riittävä ja sitten se niin kuin johtaa siihen, että meillä on vähän tämmöinen kertakäyttökulttuuri, että sitten mennään appeihin ja deittaillaan ja sitten toistaan se samaa kaavaa ihmisten kanssa. Se ehkä aika niin kuin muuttaa sitä. Mitä sanoit? Että ehkä aika muuttaa sitä pikkuhiljaa. Mitä tarkoittaa, että miehet ei show uppaa? Ihana, että sä tartuit tuohon. By the way, osa mun yleisö tosi allergisia finglishille. Mä oon niin pahoillani. Siis, mä oon niin pahoillani, mutta kun mulla vaan siis, kun niin termit on englanniksi päässä, niin sit mä vähän haen niitä. Mutta ei ole läsnä, ei niin miten se nyt sitten suomentaa? Ei ole läsnä. Paikan päälle. Tämäkin on finglish, niin kuin presenssi. Että musta tuntuu, että jotenkin tosi monet naiset kaipaa mieheltä sitä, että mies on läsnä, mies on maskuliininen provider, enkä mä tarkoita niin kuin rahallisesti, mutta se, että tulee siihen tilaan, että sulla on rauhoitettu hermosto ja sä oot sinut itses kanssa, jotta sä pystyt pitämään tilaa naiselle. Ja sitten taas, mitä paljon näkee tällä hetkellä, vaikka munkin ympäristössä on se, että naiset tekee ihan sikanduunia itsensä kanssa, kehittyy, kasvaa, niillä on työt, ne tekee uraa ja sitten tavallaan deittimaailmassa heillä on tosi paljon haasteita löytää mies, joka niinku tulee luomaan tilaa, tulee pettymyksiä, tulee väkivaltaisia suhteita, tulee pettämistä, tulee kaikenlaista. Ehkä sitä mä tarkoitan, että siellä on niinku naisilla on se pelko ja se trauma siitä, että miehet ei kohtele heitä kovin hyvin. Hei, nopea pieni keskeytys ennen kuin jatketaan. Viimeisimmän datan mukaan 89,7% teistä kuuntelijoista ei ole vielä tilannut mun kanavaa, joten pieni pyyntö, millä on iso merkitys. Jos sä arvostat meidän meininkiä ja sä haluat auttaa siinä, että taso pysyy korkeana ja saadaan aina siistimpiä ja isompia vieraita ja tykitettyä paljon podcast-jaksoja ulos, niin käy painaa tuota tilan nappia. Se auttaa meitä aivan käsittämättömän paljon. Kiitos, takaisin jakson pariin. Miksi providaaminen on niin triggeröivä aihe? Ja mitä se tarkoittaa? Vitsi, on ihana haastavia kysymyksiä. Mä ollaan joudun ihan miettimään, että tämä menee aika paljon, mitä puhutaan, on, niin me kaikki menee sinne evoluutiopsykaan. Ja niin sit
Sitten mennään siitä, että okei, että miehet niin kuin providaa, pitää huolta ja okei, naiset raskautuu, naiset kantaa lapsen, naiset pitää huolta lapsesta ja sitten totta kai naiset haluaa, että sulla on siinä hyvä mies, joka tukee taloudellisesti ja pitää tilaa ja tukee sua synnytyksessä ja tukee lasten kasvatuksessa. Ja sitten taas miehillä on niinku pelko siitä, että heidän resursseja hyväksi käytetään. Että siis siinähän se, niinku, jos mennään sinne asti ja sitten siitä niinku mennään kerroksia eteenpäin, tulee niinku traumaa ja kiintymyssuhdetraumaa, että onko lapsuudessa, millä tavalla saanut rakkautta vanhemmilta, millaisia kumppaneita valitsee, kuka satuttaa sua, kuka ei. Ja sitten taas siitä, nämä on niin kerroksellisia, että mä mietin, että miten me saadaan tätä avattua silleen, että se menee perille. Miksi termi providaaminen tai se dynamiikka, miksi se on niin kuin triggeröivä? Onko se, koska se käsitetään niin jotenkin, niin kuin, että siihen aina liitetään niin kuin rahaa ja sitten se on niin kuin, oh my god, raha. Onko se niin kuin raha vaan niin iso aihe, että se niin kuin sotkee sen, että sitä ei niin kuin nähdä enää? Ehkä se pitäisi kiteyttää kaikki tämä, mitä äsken sanoin, niin kuin luottamuspula. Se on se pelko, että mä en voi luottaa toiseen. Aivan, siksi sä toit nuo evoluutiopsykologin kautta tulevat ydinpelot, mitä naisilla miehellä on, ja siksi providaaminen on niin iso pelko. No, jos mä annan mun resurssit, niin onko se toi? Niin, ja sitten se niinku väärinkäyttää, tai sitten naisilla on se, että nyt jos mä niinku luotan tohon, niin se satuttaa mua. Ja sitten niinku nykyyhteiskunta, me pyritään kokemaan tasa-arvoon, ja voimaannuttaa naisia, voimaannuttaa miehiä, niin sitten se, että jotenkin, sit me ollaan ajateltu se, että tasa-arvo niinku poistaa providaamisen. Mikä on mun mielestä jotenkin tosi niin se on tosi jännä, koska ajatus. Se niin kuin ei miehet ei edelleenkään synnytä. Niin, nimenomaan. Niin. Toi ei muuttunut. Toi ei muuten tasan tarkkaan muuttunut. Ja sitten joku nyt varmaan loukkaantuu, kun toi on jotenkin niin kuin, joo, whatever. Voi ei. Sanoit just voi ei. Koska siis... Tuo on jotenkin surullista. Tai siis silleen, että mua surettaa tosi paljon, että me eletään yhteiskunnassa kulttuurissa, missä meitä niinku pelottaa, että ei vitsi, sanoinkohan mä nyt väärän sanan. Että mitä jos mä nyt sanon näin ja sitten jengi loukkaantuu, jengi suuttuu. Että me ollaan niin tuliherkässä tilassa, että me ei enää uskalleta puhua totuutta, koska me pelottaa, että se otetaan väärin tai niinku, tiedätkö, joku ura tuhoutuu siitä, että vaikka ei tarkoita pahalla. No se on ehkä... Ja siis mä enemmän ehkä hieman silleen niin kuin pienellä huumoripilkesilmäkulmassa silleen, että kun jotkut ajattelee, että miehet voi tulla vaikka raskaaksi. Mutta mä en nyt ehkä haluaisi puhua siitä. Mä haluaisin pysyä tuossa asiassa. Niin se... Tuo on niin mielenkiintoinen aihe, tuo on hyvä pointti. Mäkään olen miettinyt sitä tolleen, että jep, se toihan se tavalla on, että me koitetaan niin kuin, ihmiset tekee ajatusvirheen, että tasa-arvo meinaa symmetriaa. Niin kuin, tavallaan ollaan tultu pois kosketuksista todellisuuden kanssa, että yllätys, miehet naiset erilaisia ja esimerkiksi naiset edelleen synnyttää. Se ei niin kuin, ole menossa mihinkään. Niin, ja sitten jos mietitään sitä providaamista tai sitä niin kuin maskuliini feminiini dynamiikkaa, miten me tunnutaan ehkä näkevän se asia samalla lailla, niin mikä siinä sitten triggeröi. Ehkä onko se, että niin kuin se arvostus sillä, mitä nainen tuo, sitä ei ehkä nähdä. Feminiinisyyden haava. Feminiinisyyden haava. Mennään tuohon kohta. Joo, niin, se ydinpelko miehellä naisella. Allekirjoitat sitä. Että varmaan joku syvin, jos mietin evoluutiopsykologian kautta, syvin pelko miehenä on, että mä tarjoan ja mä tiedätkö, uhraan niin henkeeni, että mä tuon kotiin ja näin. Mut sitten, tiedätkö, nainen niin kuin pettää ja ottaa jonkun toisen geenit. Ja sitten mä uhraan ja kasvatan jonkun toisen geenin. Se on varmaan niin kuin miesten niin kuin alitoinen ison pelko. Sitten taas naisten alitoinen ison pelko on, että koska se on se asia, mitä miehet tavallaan, niin kuin, ehkä se isoin asia primitiivisesti, mitä miehet voi niin kuin tehdä, on mahdollistaa sen niin kuin elämän ja tuoda ja tarjota. Mutta sitten taas naisille se isoin pelko, tai siis niin, se on se, mitä miehet voi tarjota. Jos mä tarjon tämän, mutta sitten mä en saakaan niin kuin sitä mun osaa tavallaan. Joo, mä ymmärrän. Mutta sitten taas toisinpäin pahin pelko on, että jos mies tekee naisen raskaaksi ja häipyy, koska se primitiivinen kokemus siitä, että sä kuolet, koska se yksin selviää. Miten se niin, koska ei meidän hermosta ole tottunut, että meillä on kellaaja, sala ja patterit. Eli kun nainen on raskaana, niin sä ajattelet, että mä olen niin kuin keskinäisriippuvainen, niin kuin mä pärjään yksin. Ja se on varmaan niin kuin se pelko. Ja myös ehkä tärkeää kuitenkin
kuuntelijoille selventää, että nämä on alitajuntaisia. Niin kuin, että nämä tulee vuosistojen takana evoluution kautta, että yhteiskunta on kehittynyt tosi paljon, mutta se ei poista sitä, että me niin hermosta vastaa tietyllä tavalla tai meillä on tiettyjä toiveita ja pelkoja, että myös, että niin kuin, just tämä. Chillatkaa. Just tämä. Kiitos. Chillatkaa. Feminiinisyyden pelko. Zoomataan sinne. Kun tiedätkö, tästä yhdestä niin teemasta voisi jauhaa monta tuntia. Jotenkin se, mitä mä näen yhteiskunnassa tosi vahvasti, on se, että meillä on aina ollut, tietysti aina on ja aina tulee olemaan vähän niin kuin epätasa-arvoa, ja me yritetään korjata sitä. Ja se, että tosi pitkään naisilla ei ole ollut oikeuksia, ei ollut itsenäisyyttä, ja sä oot ollut vähän niin kuin omaisuutta, ja sä oot ollut miesten armoilla. Ja sitten osa miehistä on kohdellut naisia tosi hyvin, osa miehistä ei ole kohdellut naisia tosi hyvin. Ja sitten tavallaan, että sit kun sä oot alisteisessa asemassa, niin sä niin kuin luonnollisesti haluat päästä sieltä pois. Ja sä haluat tavallaan tulla siihen omaan voimaan. Mutta mitä mä koen, että vaikka niin kuin feminismi, pyritään tasa-arvoon, mä kannatan niin kuin sitä monella tapaa, miten tavallaan pyrkimys on voimaannuttaa naisia, pyrkimys on luoda tasa-arvoa. Mutta se, mikä feminismistä vielä puuttuu, mä koen, että me ollaan niinku valmiit uuteen aaltoon, on just se feminiinisyys. Että me ollaan yritetty voimaannuttaa naiset sen maskuliinin kautta. Että mene, tee ura, hoida itse, ole itsenäinen, älä luota kehenkään. Mutta sitten taas, ja tavallaan tehdään niinku naisista samanlaisia kuin miehet, meillä on samanlaiset vahvuudet. Mm-hmm. Ja sitten taas miehille samaan aikaan, että eihän sulle niinku lapsesta opeteta, että älä itke, älä näytä tunteita, älä prosessoi. Että kaikki niinku feminiinisyyteen liittyvät arvot, niinku herkkyys, niinku intuitio, syklisyys, luovuus, niin kaikki näitä me painetaan koko ajan alas. Me millään tasolla arvosta yhteiskunnassa. Ja sitten se on johtanut siihen, että kun sekä naiset, me niinku tukahdutetaan sitä omaa feminiinisyyttä, koska me arvostetaan sitä, me yritetään olla tosi maskuliinisia, ja sitten sekä miehet tukahduttaa sen oman herkkyyden, omat tunteet, niin me ei sekä kestetä sitä itsessämme ja me ei kestetä sitä niin kuin muissa. Ja saanko mä jakaa tähän vielä niin kuin omakohtaisen tarinan, mikä niin kuin linkittyy? Koska siis mä oon kasvanut tosi maskuliinisessa perheessä. Mä kasvoin suorittamaan ja mä kasvoin tekemään. Ja se nainen, se ihminen, joka mä oon nyt, on tosi erilainen kuin kuka mä oon ollut aikaisemmin. Mutta niin se menee niin syvälle tiettyihin asioihin, kuin vaikka se, että mä niin kuin yhdessä kohtaa mä vaan koin, että hei vitsi, että mä voin enää käyttää vaaleanpunasta. Niin kuin, että kukaan ei ota mua vakavasti ihmisenä ammattilaisena, jos mä käytän vaaleanpunasta. Tai kun mä menen salille, niin mun kuuluu nostaa painoja, mun kuuluu tehdä näitä asioita, koska sit, niin kuin, että mä en halua olla niin kuin semmoinen heikko, mä en halua olla tommonen. Ja mä niin kuin itse hiljensin sitä mun omaa vahvuutta, sitä mun omaa feminiinisyyttä, ja sitten taas nykyään mä rakastan käyttää vaaleanpunasta, mä käyn pilateksissa, mä käyn joogaa ja mä nautin siitä ihan älyttömästi. Ja se tuo mulle voimaa ja se on niinku erilaista voimaa kuin mitä mä ajattelin voimakkaaksi aiemmin. Ja se on muuttanut mun elämän tosi monella tapaa, just siihen feminiinisyyteen nojaaminen. Millä tapaa? Millä tapaa? Millä tapaa se on muuttanut? No mä menin semmoisesta niinku tosi just suorittavasta, itseä uhraavasta tavasta elää elämää ja niin kuin rakentaa asioita siihen, että mä oon niin kuin luonut syvää yhteyttä mun itteeni, mun kehoon, mun viisauteen, mun nautintoon ja sitten mä toimin sieltä kautta. Et sen sijaan, että mä niin kuin pakotan itteni syömään jotain tiettyjä asioita, niin mä kuuntelen mun kehoa, että hei, et vitsi, että mitä mun tarvii syödä, mitä mun keho kaipaa. Tai milloin mä haluan nostaa isoja painoja, milloin mä haluan mennä pilatekseen. Se on paljon semmoista kehollistamista. Ja sama niin kuin yrityksen kanssa ja elämä niin kuin ylipäätänsä. Että se on niin kuin toisenlainen tapa elää. Se on haastava selittää. Se matka sinne on pitkä, mutta sitten kun se klikkaa, niin kaikki muuttuu. Sanoisit sä, onko se niinku... Meneekö se niin kuin näin, että koska naisilla on tietynlainen epäluottamus siihen, että kun ne on ollut, kun ne on niin kuin, en mä tiedä, ulkoistanut se maskuliininen tai ollut haavoittuvaisessa asemassa, niin niitä ei ole pidetty hyvänä, ne ei ole saanut sitä turvaa ja kunnioitusta, niin nyt siinä on niin kuin ymmärrettävä haava, että okei, fuck it, pitää hoitaa sitä itse. 100%. Joo, 100%.
Velivoima podcast on yhteistyössä Pinena Elinvoiman kanssa. Me ollaan tehty tämä yhteistyö, koska mä tykkään optimoida mun terveyttä. Mä oon huomannut, että kun mä käytän tätä yhtäjaksoisesti viikkoja putkeen, niin mun energiatasot nousee. Ja tuntuu, että nousee ekstra hyvin niin salin puolella kuin makuuhuoneenkin puolella. Eli päävaikuttava ainesosa tässä on männynkuoriuute, joka on ehkä yksi Suomen vanhimpia lisäravinteita. Tässä on myös ginsengiä, mikä auttaa energiatuotannossa soluissa, mikä voi auttaa vähentämään väsymystä. Ja sitten tässä on Himalajan shilajittia, mikä Intiassa tunnetaan luonnollisena viagrana. Jos haluat tämän tuotteen itsellesi, niin suuntaa www.pinena.fi/velivoima ja saat huikeat 25% alennusta tästä tuotteesta. Ja he on niin luottavaisia tähän tuotteeseen, että jos sä koitat tätä ja sä tykkäät tästä, sä kerrot heille ja he antaa sulle sun rahat takaisin. Eli pinena.fi/velivoima. Takaisin jakson pari. Miltä se niinku matka näyttää naisille tai mitä niinku tarvii tapahtuu? Että okei, meillä on tietty historia, kaikilla on oma historia, meillä on kollektiivinen historia, mutta miten me päästään sieltä semmoisesta haavoittuneesta, pelokkaasta, mun pitää pärjätä itse siihen, että me niinku päästään niinku kukoistaan ja naiset pääsee kukoistaan. Onko tarpeeksi diippi kysymys? Tämä on kyllä aika mietin, että miten niin kuin diipisti mä vastaan. Tietysti mun matkassa on ollut aika paljon semmoista niin kuin kipua, että kipu on niin kuin repinyt auki ja sitten pakottanut katsoa itseä peiliä, pakottanut katsoa muita peiliä ja sitten se on niin kuin sitä kautta kirjaimellisesti huutamalla vessanlattialla tai metsässä. Mutta ehkä musta tuntuu, että me kaikki naiset, me niinku tunnetaan toistemme tuska. Tai siis sekin, että vaikka jos miettii, että mä olin siis 15. Mä olin 15, kun mut raiskattiin. Mä menin kirjaimellisesti yhdessä yössä, menin viattomasta tytöstä kantaa naisten tuskaa. Vuosisatojen tuskaa. Ja mä en... 15-vuotiaana sä oot niin nuori ja sulla on niin vähän niin kuin ymmärrystä mistä ja kaikki se, mitä sä niin kuin kehollistat ja sisäistät. Niin kyllähän sä niin kuin pakenet aika paljon. Et ehkä mulle se oli itse eka semmoista pakenemista ja just sinne maskuliiniin menemistä, omaan maskuliiniin menemistä. Ja sitten 20-vuotiaana mulla diagnosoitiin endometrioosi. Ja se oli tosi niin kuin pysäyttävä. Se oli tosi pysäyttävä hetki, koska sitten mä olin niin kuin, tavallaan, että jos miettii, että nyt on tosi naisellinen ja nautinnossa ja rakastaa elämää, niin sitten siinä kohtaa, kun sulla on ihan jäätävät kivut ja sä oot niin kuin koko ajan sairaalassa ja pois sieltä, niin sä oot niin epäyhteydessä sun kehoon. Ja sun kehosta tulee vähän niin kuin semmoinen vihollinen ja sä pelkäät sitä ja tavallaan sitten tulee ongelma. Niin sit mulla, se on niinku se on tavallaan sen hiilaamismatkan kautta, että mä jouduin käydä niin kipeissä paikoissa itteni kanssa, oman naiseuden kanssa, oman matkan kanssa ja niinku huutaa sitä tuskaa pois ja sitten löytää vaihtoehtoja. Mutta sitten tavallaan se, että niinku kaiken sen kivun takana on niin kirkas valo. Ja mä en enää muista, niin mikä se sun kysymys oli, mutta tavallaan, että sit mun matkaan kuului paljon se, että miten mä opin rakastaa mun kehoa, miten mä opin olemaan läsnä. Tavallaan, että silloin kun mulla on niin pahat kivut, niin mä en pysty mitään muuta kuin maata vessan lattialla. Miten mä olen läsnä siinä ja rakastaa itteen ja sitten vaikka niin kuin seksuaalisuus, semmoinen niin voimaantuminen, niin jotenkin se, kun on käynyt tosi kipeitä asioita läpi, se rikkoo auki, mutta samalla se rikkoo sut pois semmoisista yhteiskunnan ehkä oletuksista tai autopilotista. Ja mä sain tutustua itteeni niin syvästi ja sitä kautta luoda sen yhteyden, sitä kautta luoda sen voiman, integriteetin, kaikkeen siihen, miten mä nyt niin kuin toimin. Eli lyhyesti kivun ja rakkauden kautta. Okei, wow. Kiitos jakamisesta. Kiitos. Joo. Eli niin kuin
kivun kautta? Kivun kautta meillä monesti menee. Tai sitten kaikki tommoset niinku väkivaltakokemukset, väkivaltaiset suhteet, niin monesti ne rikkoo meidät auki. Ne on tosi raju käydä läpi, mutta sitten kun jos sä uskallat olla auki sen kivun kanssa, niin se on sun suurin opettaja. Uskotko sä, että naisilla, jotka vaikka ei ole ehkä kokenut niin kuin jotain noin hurjia juttuja, niin asuuko se kipu silti jollain tasolla kaikissa? Kyllä se jollain tasolla jo. Onhan meillä kaikilla traumaa, että me jotenkin tykätään olla semmoisella autopilotilla ja esittää, että ei ole. Mutta onhan meillä niin tavallaan se, miten meidän yhteiskunta toimii. Ja jos miettii niin kuin Suomea, miten vähän aikaa sitten meillä on ollut sota, miten paljon niin kuin ylisukupolvellista traumaa meillä on perheissä, traumakäyttäytymistä, niin kyllähän se menee sukupolvelta toiselle ja sitten me niitä siivotaan ja puhdistetaan. Mutta se, että ei mulla ainakaan tullut vastaan yhtä ihmistä, jolla ei olisi traumaa, mutta ei mun mielestä niin kuulukaan. Että ei traumaa joku semmoinen mörkö tai negatiivinen asia, että se on meidän opettaja. Ehdottomasti. Joo, ja syy, miksi mä kysyin, on silleen, että ehkä kaikilla ei sen, niin kuin, ei kaikkien polkuun niin kuin, tuu kuuluu niin kuin, just tollaisia juttuja tai välttämättä noin rajuja juttuja, mutta ehkä se niin kuin, silti tulee niin kuin, sisältää jonkin verran sitä, että pitää pystyä katsoa sitä tiettyä elämän niin kuin, olemassaolon kipua ja just tiettyä kollektiivista traumaa. Sitähän on siis myös tutkittu ihan niin kuin, että esim. Jossain en millään tasolla ole niin kuin eläinkokeiden puolella, mutta tämmöisiä on niin kuin tehty, että jollekin rotalle aiheutettiin kipua ja sitten tyyliin, mä muistan, oliko se niin kuin, kuinka monta sukupolvea se meni taaksepäin, että se, niin kuin, se stimulus ilman sitä kipua aiheutti niin edelleen stressireaktio. Mä muistan, oliko se niin kuin 2 sukupolvea ainakin eteenpäin vai 3. Niin, joo. Jep. Että jos miettii just jotain sotatraumoja ja jotain tiettyjä traumoja, mitä meillä on muodostunut niistä rakenteista, mitä meillä on, niin kyllä me on ne kaikille, tiedäkö? Jep. Niin kyllähän tavallaan, että Suomessa mitä tapahtuu, en ole historioitsija, mutta tavallaan että on mun kokemus, mitä mä oppinut, on se, että miehet lähti rintamalle, naiset jäi pyörittää yhteiskunnan, naiset jäi pyörittää perheet ja mitä niin kuin jäätäviä traumoja miehet on kokenut siellä rintamalla. Sitten ne tulee takaisin yhteiskuntaan. Ei sillä ollut mitään tukea trauman kanssa. Sittenhän se niin kuin purkautuu alkoholismina ja väkivaltaisuutena ja sitten niin kuin naiset oppii, että ei vitsi, että mun täytyy nyt pärjätä. Ja semmoinen niin kuin sisu. Että kyllähän, siis meissä on älyttömästi voimaa. Siis niin kuin suomalaisissa naisissa, suomalaisissa ylipäätänsä. Mutta just se, että miten paljon voimaa meissä voi olla, kun me niin kuin löydetään taas se yhteys meihin itteemme ja toisimme. Mitä me voidaan tehdä miesten ja naisten välisellä niin kuin epäyhteydellä? Rakkaus. Rakkaus on mun vastaus, mutta siis onhan tässä niin kuin paljon asioita. Mun mielestä tällä hetkellä me niin paljon vastuutetaan toisia niin kuin siitä, että tuossa oli nyt red flageja ja toi teki mulle tolle ja toi teki tälleen, mutta se, että mitäs me kaikki katsotaan peiliin. Missä asioissa naisilla on peiliin katsottava? Kyllä niin kuin mun mielestä sekä naisilla ja miehellä on siis semmoinen niin kuin just vaativuus, että vaaditaan muilta asioita, että mä haluan tommoista. Mutta mun mielestä jotenkin sen sijaan, että me vaaditaan ja koetaan, että me ollaan etuoikeutettu johonkin, niin mitä jos pyritään antamaan? Niin antamaan asioita, että naiset haluaa, että mä haluan, mikä se on, 190-senttisen miljonääri provider miehen ja en mä tiedä, miehet haluaa jonkun kauniin nuoren feminiinisen naisen. Nämä on jotain tosi niin kuin yleistettyjä. Mutta just se, että mitä jos sen sijaan, itse asiassa tämä on niin kuin hauska. Koska mun mielestä mä jonkun näin, että sä olit jossain sanonut, että sä haluat feminiinisen naisen, se oli jotenkin triggeröinyt ihmisiä. Joo, niin itse asiassa sä jaoit tuossa aiemmin just, joo, siis just toi. Siis silleen, että mä sanoin, että mä haluan naisen, joka ei ole omaksunut sitä aivopesyä, että se kokee, että sen arvo tulee siitä, että se kilpailee miesten kanssa siitä, kuka on maskuliinisempi. Toi, mitä mä sanoin. Joo, mutta tavallaan mä mietin, että tavallaan, että se, että tossahan tulee se, että joku voi tulkita sen tahon, että niinku vaativuutta, että mä haluan feminiinisen naisen, mutta tavallaan, että jos sä vaikka kommunikoit sen, että hei vitsi, että mä haluan kasvaa miehenä niin paljon, mä haluan olla niin mun niin kuin maskuliinissa ja luoda niin turvallisen tilan naiselle, että se voi olla niin feminiininen kuin se haluaa. Ja sitten taas vaikka mulle naisena, että ei vitsi, että miten mä voin kasvaa on se, että miten mä voin
miten mä voin olla läsnä itselleni omassa kehossa, tutustua omaan herkkyyteen, nähdä ne voimavarat, miten mä voin inspiroida miestä show uppaa mulle, niin kuin luoden tilaa ja miten on koko ajan show uppaa. Sitten tavallaan luoden tilaa niin kuin näyttäen ja niin kuin tulen sille maskuliinisena. Niin tavallaan, että no sä voit kertoa, että miltä toi niin kuin sulle tuntuu, mutta musta tuntuu, että toi kuullaan niin eri tavalla. Jos se tulee niin kuin sen rakkauden kautta, että hei, mitä mä voin antaa sulle, mitä sä voit antaa mulle, eikä niin, että mä vaadin sut nyt tän. Niin, ehdottomasti joo. Nyt kun sanot sen noin, niin siinä on siis ihan hillitön ero. Ja siis tosi, siis itse rehellisesti sanottuna, kun kuulee naisia puhuvan noista asioista sillä ekalla energialla, niin se on aina tosi luotaan työntävää. Niin kuin, se on aina, ei se ole ikinä viettävää. Kaikilla tulee defenssit. Niin, ja sitten se on niinku, siitä on aika kaukana sellainen, niin no se tietty semmoinen, just se feminiininen lämpö ja kaikki tää, se on hyvin kaukana siitä. Ja sitten en mä tiedä, monesti siellä on varmaan, no anyway, siellä on ripaus kaikkea seas, mutta siellä on trauma. Ja sitten ehkä toinen on niinku, se on niinku armollisuus, inhimillisyys. Tiedätkö siinä, että me eletään niin murroksessa muutenkin kaikessa. Niin se, että naisille, että jos nyt jonkun kerran joku mies uskaltaa lähestyä sua ja se on vähän kiusallinen, niin tiedätkö, niin että älä tuomitse. Että mullakin, että aina jos joku mies lähestyy, vaikka mä en olisi kiinnostunut, niin totta kai mä otan sen niin vastaan ja kehon, että ei vitsi, että kiitos, että lähestyit. Ja mä niin tuen sitä, koska mä haluan rohkaista miehiä siihen, että ei vitsi, että sulla on tilaa tulla just sellaisena kuin sä oot ja niin kuin, että naiset arvostaa sitä. Just niin kuin, että ei tuomita toisiimme, vaan just se niin kuin rakkauden ja armollisuuden kautta. Mua kiinnostaa tosi paljon, että miten sä koet tämän niin kuin miehenä. Että miltä kuulostaa kuulla, mitä mä oon sanonut, että miten naiset voi katsoa peiliin, miten naiset voi kasvaa ja miten sä koet just, että miten niin kuin miehet voi katsoa peiliin, miten miehet voi kasvaa. No siis jos sä kuulut miehenä siihen joukkoon miehiä, jotka haluaa niin kuin sen täyden skaalan niin kuin feminiinisen lämmön ja rakkauden ja kaiken sen upeuden ja ihanuuden, mitä siellä on niin kuin tarjolla, niin se vaatii ihan käsittämätöntä vastuunottamista. Ja se vaatii niin kuin tosi paljon sun oman kapasiteetin laajentamista. Niin kuin alkaen itsestäsi, että sä pystyt reguloimaan sun omaa hermostoa. Se myös vaatii tosi paljon sen, että sä pystyt niin kuin pitää tilaa sun omille tunteille. Koska spoiler alert, meillä kaikilla on tunteita. Ja meillä kaikilla aika niin, että täällä on kokonainen ihmiskokemus ja jos mies kulkee semmoisessa pelkästään vaan jumisessa niin kuin maskuliinisuudessa näin, ja se ei ole yhteydessä omaan herkkyyteen ja omiin tunteisiin, niin miten me voidaan olettaa, että sä pystyt olla, niin kuin, jos sä pystyt pitämään niille tilaa itseäsi, niin miten sä pystyt pitämään niille tilaa vaikka sun naisessa? Jep. Ja jos sä haluat niin kuin täyden skaalan feminiinisen naisen, niin toinen spoiler alert, se tulee olemaan välillä tunteellinen. 100%. Niin, ja sitten jos mietitään sitä, että jos tämmöinen dynamiikka on jollekin niin kuin kutsuva, että miehenä pääsee olemaan se, saa olla se, joka luo sen tilan, minkä sisällä nainen saa olla superpehmeä ja esimerkiksi jos haluaa perustaa perheen, niin saa keskittyä siihen elämän luomiseen, raskaana olemiseen, niin kuin synnytyksen jälkeiseen aikaan ja saa olla superpehmeä, sen ei tarvi hirveästi stressata sen niin kuin teidän pesän ulkopuolisista asioista. Niin se meinaa, että sun pitää olla ihan fucking aikuinen. Se meinaa, että sun pitää hoitaa ne, niin kuin, tässä skenaariossa, sun pitää hoitaa ne niin kuin, talon ulkopuoliset asiat. Ja että sulla on niin kuin, silti läsnäoloa ja tunnekapasiteettia sille naiselle. Senkin elämä on mega intensiivistä. Yhtäkkiä se on äiti ja sillä on lapsi siellä. Ja kehonmuutokset, mitä sä käyt läpi, hormonimuutokset. Naisilla kestää 3 vuotta palautuu täysin hormonaalisesti synnytyksen jälkeen. Niin, ja sitten se niin oksitosiinin määrä niin verenkierros ja aivoissa niin raskauden ja imetyksen aikana on silleen, että nainen ei ole luotu operoimaan niin maskuliinisessa maailmassa silloin. Että se on luontaista, että se unohtelee juttuja, se on vähän kaoottisempi ja enemmän semmoisessa virtaavassa tilassa. Niin mitä se vaatii meiltä? No, emme voi olla enää mitään pikkupoikia, jotka tekee mitä huvittaa, milloin huvittaa ja
niin kuin omat tunteet heittelee, miten sattuu. Ihmisyydellä on tilaa, tuo armollisuus on hyvä. Jep. Me tullaan silti olla ihmisiä. Meidänkin pitää niin kuin kasvaa siihen rooliin. Mutta se vaatii aika paljon niin kuin duuni alle, että edes nainen voisi kuvitella niin kuin olevansa sulle avoin seksuaalisesti, koska se toi on se, missä se niin kuin primitiivinen vietti on että tehdään toi. Se, että nainen avaa sulle jalat, on että se primitiivinen vietti on, että okei, me leikitään nyt niin kuin kotista. Se on se riski. No se on se riski ja se on myös se niin kuin, niiden viettien takana oleva koodaus. Niin toi nyt, mitä nyt päällimmäisen tulee mieleen. Ja toi on hauskaa, että just koska aikaisemmin puhuttiin siitä niin kuin feminiinihaavasta, niin toihan on just se. Jep. Että niin kuin miehillä, että sun pitää myös integroida sun oma feminiini, jotta sä pystyt pitää tilaa naiselle ja olla siinä läsnä. Ja musta hauska nähdä jotenkin tuntuu, että nykyään, kun tästä asiasta keskustellaan, niin kuin todella moni mies just haaveilee ja haluaa feminiinisen naisen. Mutta sitten kun sulla on feminiininen nainen, niin se ärsyttää kaikki ne asiat, mitä sä halusit ja pyysit. Ja se on niin kuin merkki, että okei, että ehkä nyt on niin kuin aika katsoa peiliin ja miettiä, että miten sä voit kasvaa miehenä. Koska fakta on se, että ei sulla voi olla feminiinistä naista, jos sitä pystyy luoda tilaa feminiiniselle naiselle. Koska kyllä naiset pystyy olla maskuliinisia, pystyy suorittamaan, pystyy niin kuin tehdä. Että ei niin kuin nainen mene täysin sinne feminiiniin, ellei ole täysin turvaa. Myös niin kuin miehille se, että sä itse luot sun naisen myös paljon sillä, miten sä kohtelet häntä. Ehdottomasti. Ja mä veikkaan, että tosi moni mies samaistuu ja mulla on ollut vaihe mun elämässä, missä mun kuppi tuntuu ihan mega tyhjältä ja niin kuin, tavallaan sydän tuntuu tyhjältä ja sit on tuolla juoksemassa sillä, että itse mä kaipaan niin kuin vahvistusta niin kuin vastakkaiselta sukupuolelta, että mä oon rakkauden arvoinen. Ja mä just on niin kuin, no esimerkiksi yhden mun yksilövalmennusasiakkaan kanssa käytiin niin kuin tosi oivalluttavaa keskustelua johdattelevien kysymysten kautta. Tavallaan saatiin se korea uskomus sieltä, että mä oon mä oon niin kuin complete. Kun mä oon hyvä naisten kanssa. Ja sitten hän tajus, sitten hän niinku oivalsi, että ei, kun mä oon complete, niin sit musta tulee hyvä naisten kanssa. Ei niinku toisin päin. Vai vitsi, sanoinko mä, miten mä nyt sanoin? Kysymys on ihan oikein. Joo. Ja miten mulla meni kanssa ihan niinku aivot sekaisin. Hyvä, okei. Ootas, mutta sitten toi juttu, että se on myös toisinpäin niin kuin naisilla silleen, että moni nainen sanoo, että haluaa maskuliinisen miehen, mutta mitä se meinaa? Se meinaa, että yhtäkkiä se miehellä on aika korkeat standardit, ei se, et sä pysty manipuloimaan sitä samalla lailla, et sä pysty tossuttelemaan sitä samalla lailla. Se call-outtaa sun bullshitin, jos sulla on jotain bullshitia, sillä on aika paljon korkeampi integriteetti niin kuin itsensä kohtaan, se tulee myös heijastua siihen, että niin kuin kuinka moni nainen on, onko naiset aina valmiita tolle? Sekin on ihan hyvä kysymys. Ei, ja siis myös se, että just kun meillä on kaikilla niin paljon traumaa, niin sitten se kanssa niin kuin myös pelottaa. Että tavallaan, että voiko tuohon miehen luottaa, voiko niin kuin olla näin, niin voiko me päästä irti tästä mun harniskasta. Että kyllähän siellä on niin kuin ihan älyttömästi. Mutta ehkä, että mulla tuli tässä nyt niin kuin jotenkin, että tuossa kun puhutaan niin kuin maskuliin, feminiin arkkityypeistä jo, että naiset haluaa olla näin, miehet haluaa olla näin, niin tavallaan, että jos me yhdistetään siihen psykologiaa ja se niin kuin ihmisen kasvu, se armollisuus ja just ehkä se, mihin tosi paljon, mitä me on tänään puhuttu kulminut, on just se niin kuin, teamwork, niin kuin, että me ollaan tiimi. Ja just se, että sä uskallat luottaa ittees niin paljon, että hei, että mä uskallan nyt luottaa tähän ihmiseen. Ja mä uskallan nyt kasvaa tämän kanssa ja mä uskallan rakentaa ja mä uskallan niin kuin opetella sitä, että miltä tuntuu olla polariteetissa, miltä tuntuu olla tässä. Ja just se, että vaikka välillä tuntuu vaikealta tai triggeröity, niin se on niin kuin ok. Että me ollaan ihmisiä tässä toisillemme. Jotenkin ehkä se on se, mikä mun mielestä puuttuu tästä keskustelusta tosi paljon. Että ei kukaan ole täydellinen. Me ollaan niin kuin ihmisiä. Että ollaan ihmisiä toisillemme ja niin kuin ruokitaan sitä hyvää ja kans niin kuin ravitaan sitä kaikkea traumaa, että mitä sieltä on. Koska sitä kautta se hiilaantuu niin kuin ihmissuhteissa ja rakkauden kautta. Jep. Ja toinen asia, niin kuin kun tehdään niin kuin lyhyt kontsaa ja tiedätkö, ytimekkäitä pikkudokkareita tai whatever, johon tiivistetään 2 tunnin keskustelu 5 minuuttia näin, niin sitten jää aika paljon niin kuin nyanssia pois. Ja esimerkiksi yksi juttu, mitä sitten ihmiset kanssa käsittää väärin on, että esimerkiksi, no mun mielestä sä oot aika hyvä esimerkki siitä silleen, että sulla on, ulospäin näyttää, että sä osaat kanavoida sun maskuliinisuuden sun projekteihin ja luoda ja sulla on niin kuin,
sulla on menestystä niin kuin monenlaisilla mittareilla, mutta sitten sä osaat niin kuin switchata sun tavallaan feminiinisyyteen niin kuin yhtä lailla, että ei niiden tarvitse sulkea toisen pois. Ja mun mielestä, jos miettii, niin miehenä niin kuin silleen, että sä haluat naisen, joka osaa, niin kuin, joka uskaltaa antautua niin kuin eka itselleen. Jep. Ja sit se on kokonaisesta paikasta pystyy olemaan sunkaan. Et se ei ole silleen, että mä tarviin ton miehen, että mä pystyn löytämään että osa itsestäni. Samalla lailla, että niinku, se on sama juttu miehillä niinku toisin päin, mutta niinku, sä haluat naisen, joka pystyy antautumaan itselleen. Se uskaltaa, sillä on rohkeus antautua itselleen ja sitten te voitte kohdata niinku kokonaisemmasta paikasta. Ja taas ei tarvitse olla täydellinen, mutta... Ja just se niinku integrointi, siis hauska, miten kaikki tulee yhtä, mutta sama niinku, että mulla on se, että mä voin, koska mä oon integroinut mun eri osapuolet, niin mä samaan aikaan mä rakastan ihan yhtä paljon mennä joogaa ja nyrkkeilee. Okei, en hirveästi nyrkkeile, mutta pointti on se, että niinku salille ja sitä maskuliinin drivea ja sitten niinku se, että just, että mun ei tarvitse valita, mä voin olla molempia, mutta kun mä tunnen itteni, niin mä tiedän milloin mä haluan olla missäkin energiassa. Ja sama niinku miehille se, että sulla on drivea ja sä rakennat ja sä menet tekee asioita, mutta sit sä oot integroinut myös sen feminiinin ja sulla on se herkkyys ja se tunnepuoli ja myös sä osaat olla pideltävänä. Koska me kaikki, niin kuin, että ihan sama miten maskuliini tai feminiini sä oot, me kaikki kaivataan sitä, että me saadaan olla pideltynä ja rakastettuna just sellaisena kuin me ollaan. Yksi asia, mitä on niin vaikea käsittää, kun jotkut miehet oikeasti uskovat, että jos sä itket naisen kanssa, jos sä itket naisen kanssa, niin se on siinä. Niin. Silleen, wow, vitsi, kelaamiskokemiset, kun menee silleen, että niin. Aivan käsittämättä. Siis taas naiset rakastaa sitä yli kaiken. Se on niin kuin, no se siis riippuu, mä sanon, että se riippuu. Se riippuu, että kuinka, että jos sä operoit pikkutyttöenergiassa ja sä et niin kuin pysty näkemään miehen kokonaisuutta tai sä oot itse ihan jossain, tiedätkö? Ainoa, mä niinku ymmärrän, miten toi niinku tapahtuu. Ja sitten myös, että jos et itkeminen, tää on se juttu, jos on niin vierasta sulle, sä et ole ikinä uskaltanut mennä sinne, sit sä tuut ihan täristen ja sit sä tavallaan, niin kuin metafora, sä oot ihan kauhuissa, tuot sen niin kuin eka kertaa ikinä näin, ja sit sulla on niin kuin nainen, joka ei ole tehnyt sitä emotionaalista taustatyötä, että se osaa kohdata ton. Niin joo, se on sillä aika paljon. VS, että sä oot niinku, tää on jossain määrin tuttu osa, sä oot ollut tän kanssa. Sekin oli niinku, se tavallaan läppä nähdä, tavallaan tosi surullista. Mä tein se video, mikä lähti mega viraaliksi, missä mä itkien. Niinku täydessä tunteessa, niinku täydessä tunnetilassa jaan niinku viestin, joka tavoitti niinku satoja tuhansia ihmisiä. Sitten siellä on miehiä, jotka on silleen, että hienosti näytelty. Wow, jos toi olisi ollut näytelty, mä ehdottomasti ansaitsisin Oscarin. Silleen, näyttele tommonen. Että jos sä oot ikin itkenyt, niin niinku, silleen, wow, että kuin jumissa mitä ollut sun tunteissa, sä voit ajatella, että toi oli näyttely. Miten sä näyttelet tommosen? Silleen, että mun teoria on, että sun täytyy olla aivan tosi jumissa on tunneilmaisuus ja sitten toi on triggeröivä. Sun on triggeröivää nähdä, että niinku mies. Niin kuin, tuossa siis on äijä, joka uskaltaa itkeä ja niin näyttää sen tunteen, että se pystyy puhumaan samalla ja se on niin vaan tavallaan puhtaassa ilmaisussa. Se verbaalisesti ilmaisee ja tuntee samaan aikaan. Että se herättää niin vahvoja tunteita, että se niin triggeröi. Mutta takas siihen, että jos toi on niin spektrin ihan nollasta, pystyt tekemään ja sitten sä ekaa kertaa vähän niin kuin tuot sen naisen eteen, niin se voi olla, että se tulee aika semmoiset 4-vuotiaan paikasta, ja sitten se on aika paljon VS, että jos mä itken naisen kanssa, niin se on silleen, että mä pystyn kannattelemaan tämän itse. Mä pystyn, niin kuin, vaikka sä nyt tästä lähtisit, niin mä pystyn edelleen kannattelemaan tämän. Se on, ehkä mä pääsen syvemmälle sunkaan, näille naisen kanssa, mutta se on se ero. Mä muistan, siis, mistä me päädytin tänne. Mutta mulla tuli tosta vaan mieleen niin kuin itse asiassa se, että miten niin miehiä jännittää itkeä, mutta siis se, että mulla on vaikka ollut, mulla on niin valmennusasiakkaina siis miehiä, jotka on, tiedätkö, toimareita, johtaa isoja firmoja menestyneitä, jopa niin kuin tunnettuja. Ja siis niitä niin kuin jännittää se matka itsensä niin paljon, että ne niin kuin tulee ekoille, että ne tärisee, itkee. Ja mun mielestä siinä on jotain älyttömän kaunista. Siis se, että niin kuin pelottaa älyttömästi, ne tulee sinne paikalle, ne show uppaa ja sit sä saat niinku, sä saat sen turvallisen tilan, sä saat niinku itkeä niinku ekaa kertaa elämässään. Mietin niinku 40, että sä niinku ekaa kertaa elämässä itket ja sit tavallaan sit se niinku matka lähtee siitä jotenkin tosi kauniilla tavalla. Mutta siis se, että
miehet on tosi lukossa. Mun mielestä se on surullista, mutta sitten mitä mä haluan sanoa kaikille miehille on se, että ihan sama miten paljon se pelottaa se matka, niin teissä on niin paljon voimaa. Ja sitten kun miehet päättää jotain, jos sä niin lähdet tekemään tai rakentaa tai työstää itse, se on niin upeata nähdä ja seurata se, että miten nopeasti se kehitys tapahtuu ja miten sä pääset kosketuksiin itsesi kanssa ja myös niin kuin naisten kanssa ihan eri tavalla. Jep, se voi tapahtua aivan käsittämän nopeasti. Mä oon nähnyt sen niin kuin monta kertaa asiakkaissa ja itsessäni. Se on. Mutta mä muistan täsmälleen sen kohan, kun mä itkin ekaa kertaa niin kuin, en mä tiedä, 10-11 vuoden, tai sillä niin kuin eka kertaa, ei teininä, ei edes esiteininä enää itkenyt tolleen, todellakaan. Että niin kuin aikuisella, mä muistan, kun mun sydän räjähti auki, mä itkin ekaa kertaa. Siellä on aikamoinen tulppa, aikamoinen lukko, ja se ei niin kuin tapahtunut itsestään, että se vaati aika paljon semmoista henkistä työtä ja tietynlaista somaattista terapiaa, että mä pääsin siihen, niin mä voin kuvitella, että okei, että se vaati mulle niin ton verran, että mä saisin tulpa auki. Niin kuvitellaan kuinka paljon niin perusäjiä kävelee tuolla, niin on se tulppa. Jep, että se on, miehet tarvitsisi oikeasti aivan käsittämättömän paljon niin kuin hellyyttä ja pidellyksi tulee mistä ja turvaa. Rakkautta. Jep, että ne pääsis kiinni omaan sydämeensä. Jep. Miten miehet vois saada sitä? Mitä sä koet? Että miten me voidaan auttaa miehiä? Tuo on äärimmäisen hyvä kysymys. Mulle tulee mieleen se, että meillä on tietyllä lailla se miesten välisen kulttuurin niin kuin puute. Että totta kai, siis se olisi ihan ilmiselvää, että jos meillä olisi kulttuuri, että miehet tulee yhteen, niin kuin tietoisesti rakentavasta paikasta ja tullaan meidän ihmisyyden ääreen, että hei, mites me nyt ollaan niin kuin täällä ihmisiä, miltä tämä meidän mieskokemus niin kuin nyt näyttää. Että ennen meillä on ollut tietynlaisia siirtymäriittejä, mutta mä veikkaan, tai mä en veikkaa, vaan ne on keskittynyt enemmän siihen soturiarkkityyppiin. Ne on ollut niin kuin käytännön syistä. Meillä on ollut vaan, että jotta me fucking selvitään nyt heimona ja kylänä ja kaupunkina ja yhteiskuntana, niin meidän pitää ottaa nämä 12-vuotiaat pojat ja niin kuin päräyttää niille niin kuin aika isolla kokemuksella, että oho, sä oot aika paljon vahvempi kuin mitä sä kelasit, että sä oot, ja kun sä käytät sun voiman heimon hyväksi, niin kaikki hyötyy ja sä hyödyt. Jep, ja näin me tarvitaan tosi. En ole itse käynyt, mutta voin kuvitella. Niin, no se on vesittynyt kyllä aika paljon niin kuin siitä, että ei se ihan enää kyllä palvele sitä, mutta joka tapauksessa toi ei nyt silti niin kuin vielä auta sitä niin kuin miesten sydämen aukeamista, mutta silti jos meillä olisi, mutta se voisi olla niin, että, ja se on mitä mä oon rakentamassa. Se on mitä mä oon rakentamassa, se on niin kuin nimenomaan mitä mä oon rakentamassa. Ja mä oon niin kuin just laajentanut, mä oon tehnyt valmennusta ja tiedätkö, tällaista hommaa, mutta sitten mä oon nyt just totta kai, ei nyt enää hirveän kauan, niin tulee vuosi täyteen, että oli eka poikien päivä, ja nyt mä oon niin kuin lähes puhua kouluihin niin kuin teinipojille, että toi on niin kuin jo semmoista tietynlaista niin kuin murrosta niin kuin vaikka omassa toiminnassa, mutta niin kuin lisää. Että mun visio ehdottomasti on se, mä veikkaan, että olisi niin kuin luontevaa eka tulla itse isäksi ja kaikkea, mutta se, että ja muiden miesten kanssa, mutta niin kuin muiden isien kanssa, että perustetaan niin kuin kulttuuri, missä on siirtymäriittejä niin kuin teinipojille. Että miehet tarvii turvallista tilaa. Miehet tarvii niin kuin turvallista tilaa, ja mä sanon, että siihen liittyy paljon niin kuin miesten välinen yhteys, mutta totta kai myös kulttuurimuutos niin kuin naisten ja miesten välillä, että esimerkiksi opetetaan enemmän ihmisille, niin kuin, että miten olla autenttinen, miten vuorovaikuttaa keskenään, niin kuin miten me voidaan niin kuin löytää sen verran sisäistä turvaa, että me voidaan olla niin kuin haavoittuvaisia ja aitoja. Ja se vaatii niin kuin mannerlaattojen liikuttelua ja kulttuurillista muutosta, ja se vaatii, että jotkut ihmiset lähtee vaan raivaa, että okei, täällä ei ole tämmöistä kulttuuria, fuck it, luodaan se. Jep. Ja mä haluan sanoa, että mä arvostan jotenkin tavallaan sen, mitä mä nyt oon nähnyt, että tavallaan, että mitä sä teet ja mitä sä niin kuin uskot sun sanomaan, ja just se, että niin kuin sanoista teoiksi, että sulla on sun arvot ja millaista maailmaa sä haluat luoda, ja sit sä niin kuin sä teet niitä asioita. Että sä seisot sun sanojen takana, niin se on jotenkin se on tosi kaunista niin kuin nähdä. Kiitos. Jep.
Ja jos me miehenä niin kuunnella naisia, niin toi kuulostaa olevan naisille aika tärkeää. Sanat ja teot. Tehdään, mitä me sanotaan. Että on semmoinen asia, mitä kuulee kyllä naisilta niin kaikkialla. Ja myös semmoinen vinkki, mitä kuulee naisilta toisilleen on, että joo, siellä on niitä sanoja, älä kiinnitä niihin ihan hirveästi huomioon, vaan niin teot puhuu. Ei itse mun on pakko jakaa, koska mä olin pari viikkoa sitten Saksassa mun ystävän synttäreillä. Joo. Ja sitten siellä, itse asiassa eka kertaa elämässä tuli tosi vanha olo, koska mä täytin siis 30 lokakuussa, mutta siellä oli sitten, siis naisten vessat on niinku paras paikka maailmassa. Oikeasti siellä on niin paljon rakkautta, että mä toivoisin, että kaikki pääsisivät kokemaan sen. Mutta siis siinä oli sitten semmoisia jotain parikymppisiä niinku naisia ja niillä oli tosi makea tyyli. Mä vitsi, täällä on niinku makea niinku look. Ja sitten me jotenkin päädyttiin puhumaan ja sitten en mä tiedä miten, mutta sitten mä niinku päädyin antaa niille jotain niinku elämänvinkkejä. Ja sitten yksi niistä oli just se, että niinku muistakaa katsoa, että miten miesten sanat ja teot vastaa toisiaan. Että se on jotenkin, kyllä se on meillä syvällä. I'm onto something. You're onto something. Ja sitten niinku, sit yksi, mikä on kun multa kysytään vaikka, että mikä on niinku mikä on mun rakkauden kieli. Kaikkea niitä on niinku 5 ja kaikkea. Sitten mulla on niinku intention ja effort. Sä vaan keksit 6. Koska I can have it all. I'm a feminine woman. I can have it all. Mulla ei tarvitse rajoittaa. Kova. No niin. Intention and effort. Eli intentio ja vaivan näkeminen. Niin, tai just se semmoinen, että sä tavallaan, että sä tietoisesti läsnä ja sit sä näytät sitä sun välittämistä. Ja se on mulle siis like that, se avaa mun sydämen. Ehdottomasti. Ja eikö toi vähän liity siihen pointtiin, mistä About Tiedalla aloitettiin se, että sen sijaan, että vaaditaan toiset, niin tehdään. Jep. Ja tämä musta tuntuu tullut tosi monesta eri vinkkelistä monta kertaa eri mun podijaksoissa ilmi just se, että niinku rakkaus parisuhteet ei toimi niin, että anna sä mulle eka, niin sitten mä annan sulle. Niin, ei. Että meidän pitää antaa niinku eellä. Nimenomaan anna. Ja sitten jotenkin, kun on se pelko, että mitä jos mua hyväksikäytetään, niin tavallaan... Niin, tiettyjen raamien sisällä toi, mitä mä sanoin, tuossa on nyanssia ja tiettyjen raamissa. Niin, mutta just se, että mitä sitten? Ja tavallaan, että siinä, että jos sä pelkäät, että sua hyväksikäytetään, niin sähän et luota ittees. Koska silloin sä et luota sun omiin rajoihin, niin kuin tietää, että jos sua hyväksikäytetään, niin sä kävelet pois. Että mä tavallaan, että mä uskallan rakastaa, mä uskallan antaa energiaa, välittämistä ja mitä ikinä onkaan, koska mä tiedän sen, että mulla on tosi selkeät mun rajat ja mä rakastan itteeni. Ja ihan sama, miten paljon mä rakastan jotakuta, niin mä oon valmis kävelee pois, jos se vaatii sen, että mä uhraan itteni. Niin toi kaikille kuuntelijoille se, että hei, että jos nämä on sulle haasteet, jos nämä on sulle ongelmia, niin kato peiliin. Miten sä opit rakastaa ittees enemmän, jotta sä voit rakastaa muita terveellä tavalla. Avaa vielä, mitä sä tarkoitat, missä kohtaa katsoa peiliin, minkä kanssa? Että jos sua pelottaa, että muut hyväksikäyttää sua, tai jos sulla on kokemus, että sua hyväksikäytetään suhteissa, niin tavallaan silloinhan se on sulle peili siitä, että sulle ei ole selkeät rajat. Ja sä et ihan täysin rakasta ittees, koska sä et kävele pois tai sä et luovu suhteista silloin, kun ne ei tavallaan ole linjassa sun kanssa. Ehdottomasti. Joo, koska toi oli just kans, mitä mä mietin, kun joillakin ihmisillä on miellyttämistendenssi, on kilttimiehiä, on kilttityttösyndroomaa, jne. 100% meillä kaikilla. Niin niin kuin toi pätee siihen. Meillä on niin paljon aiheita, mutta siis kilttimies ja kilttityttösyndrooma, niin siis sehän on niin paljon traumaa. Ja se on siellä people pleasing ja tulee se, että mä en ole rakastettava ja mun pitää pienentää itteeni, jotta mä vastaan muiden tarpeita. Et se on myös, että tosi paljon ihmissuhdehaasteet on henkilöhaasteet, ne menee linjassa. Ja sitten tiettyyn pisteeseen asti sä pystyt itse työstämään, mutta mitä mä oon oppinut, mitä mä koen sen on, että sä pystyt tiettyyn pisteeseen asti itse hiilaa. Kun siihen pisteeseen, että sä oot valmis vastaanottaa rakkautta, että sä uskot, että sä ansaitset rakkauden. Ja sitten kun sä oot siinä pisteessä, niin tavallaan silloin kun rakkaus tulee sun elämään, niin siinä ei ole mitään. Tavallaan, että rakkaus on niin hiilaavaa, rakkaus on niin parantavaa, että sä et itse pysty sitä haavaa rakata, eikä meidän kuulukaan. Meidän kuuluu olla yhteydessä, meidän kuuluu rakastaa, meidän kuuluu kasvaa yhdessä. Ja jotenkin mä toivoisin sitä, että ei elämä ole myöskään sitä, että sä nyt vaan jatkuvasti kehität itseäsi, jotta sä oot täysin valmis rakkauteen, koska ei me kukaan koskaan tulla olemaan.
Ei niin kuin, that's not the point. Mä näin just tosi surullisen niin kuin datan siitä, että 1/4 miehistä niin kuin uskoo, että ne ei ansaitse niin kuin rakkautta niin kuin parisuhde kontekstissa. Jep. Se oli aika raju. Se on aika se raju. kommenttikenttä oli niin kuin vielä rajumpi, että se kommenttikenttä vaan niin kuin ilkkui niille miehille ja sanoi, että se oli vaan niin kuin, se oli tosi raju. Se oli tosi raju. Jotenkin, että miehet kärsii ja maailmalta ei löydy ihan hirveästi empatia. On niin kuin aika monessa tapauksessa se niin kuin kokemus. Musta tuntuu, että mitä mä nyt kiteytän tämän? Musta tuntuu, että kun miehet kärsii, niin kaikki kärsii. Ja sen takia vaikka naisille kaikki on niin kuin vaikea näyttää empatiaa miesten suuntaan, koska sitten tavallaan mietit, että okei, mikä on se syy, että miksi miehet kärsii. Miehet kilpailee keskenään, siellä on tosi paljon erilaisia asioita. Että sitä kipuu niin kuin, naiset paljon sisäistää kipua, sitten miehet paljon niin kuin heijastaa niin kuin ulospäin. Ja nämä on kaikki tosi niin kuin yleistyksiä. Että mä toivon, että myös kuuntelijat osaa ottaa silleen rakkaudellisesti. Tai siis silleen, että mulla ei ole niin kuin tarkoitus pienentää kenenkään kokemusta jotenkin mutta mä yritän niin kuin mahdollisimman yksinkertaisella tavalla selittää tosi kompleksisia asioita. Niin kuin siinä se, että kyllähän mä oon vaikka itse, että oon kokenut paljon kipua myös niin kuin miehiin liittyen ja miehiltä. Ja sitten samaan aikaan mä tunnen niin uskomattomia miehiä ja mä rakastan miehiä. Ja tiedätkö, yksikin päivä, mitä mä olin siis, mä olin kampissa ja mä olin menossa niin kuin saattaa mun kaverin sinne bussiterminaaliin. Ja mä olin itse asiassa just lentänyt Saksasta takaisin. Mulla oli niin kuin matkalaukku kädessä ja sitten niin kuin mulla oli kahvi toisessa kädessä. Ja sitten mä vaan stoppasin. Mä olin, ei vitsi, mä en pääse näitä rullaportaita alas. Ja mä tiedän, että tämä oli tosi niin kuin hassu esimerkki. Sitten mun takaa tuli mies. Se oli, että hei anteeksi, saanko mä auttaa sua? Mä olin, että kiitos. Kiitos, miten ihana. Se otti sen kahvin, mä pääsin portaat alas ja se niin kuin antoi sen mulle takas. Mutta siis tietysti just tollaisia asioita, niin kuin pieni juttu, ne on niin tärkeitä. Ja niin kuin meille kaikille muistaa se, että ei yleistetä. Okei, on niin helppo sanoa, että ei yleistetä, mutta niin kuin nähdään se ihmisyys toisissamme ja niin kuin lähestytään rakkauden kautta. Ehdottomasti. Yksi tämän jakson sponsoreista on Random for Men. Minkä takia me tehtiin tämä yhteistyö on, koska tämä on kirjaimellisesti ainoa suomalainen kosmetiikkatuote ja hajuvesi miehille, joka ei sisällä kaikkea roskaa, mikä on haitallista sun terveydelle, kuten parabeeneja, mikromuoveja, ftalaatteja, kemiallisia feikkihajusteita. Nämä on kirjaimellisesti tosi huonoja juttuja sun hormonitoiminnalle ja sun testoille, ja jos sä oot mies, joka välittää sun testoista, niin oikeasti kannattaa miettiä, mitä sä suihkutelet ja hierot sun ihoon. Nämä on 100% suomalaisia, täysin puhtaita luomutuotteita, ei sisällä mitään roskaa, mistä puhuttiin, ja esimerkiksi tämä hajuvesi on tosi ihanan tuoksunen, tämä on semmoinen metsäinen ja raikas, ja tätä on kiva suihkutella, kun mä tiedän, että se ei tuhoa mun testoja. Ja nämä ihonhoitotuotteet on tosi loistavia. Musta tuntuu, että mun kasvot, mun niinku iho on parantunut tosi paljon tässä kuukauden aikana, mä oon näitä käyttänyt. Oikeasti lämpimästi voin suositella näitä tuotteita. Jos haluat koittaa, niin suuntaa osoitteeseen www.randomformen.com, eli random4men.com, ja koodilla velivoima sä saat 15% alennusta kaikista sun ostoksista. Ole hyvä, takaisin jakson pariin. Sä oot seksologi ja mitä se olikaan, erityistason seksuaaliterapeutti. Kyllä. Boom. Hyvä. Tittelit on aina vähän tämmöisiä. Niin miten nämä teemat näyttäytyy niin kuin seksuaalisuuden saralla? No siis, mä rakastan puhua seksistä ja seksuaalisuudesta, koska se on niin voimakas asia, mistä me niinku vaietaan, ja se on se on niin tabu. Mutta jos me mietitään kaikkea, mitä me ollaan puhuttu, on niinku epäyhteyttä, että samaan aikaan seksi voi olla todella tyhjentävää, se voi olla tosi triggeröivää, kaikki epävarmuudet voi nousta pintaan, se voi olla väkivaltaista, se voi olla traumatisoivaa, ja sitten taas niinku toisella puolella seksi voi olla yksi niinku kauneimmista ihmiskokemuksista, mutta se koe, että se voi olla pyhää, siis se niinku syvä rakkaus, mitä sä voit siinä kokea, se yhteys, että se voi olla niin hiilaavaa, voidaan hiilata traumaa myös niinku seksin kautta, mutta kun on näin niinku vahvat polariteetit siinä, niin silloinhan se nostaa paljon tunteita ja
ja ihmiset on tosi, miten mä sanon, meillä kaikilla haasteita. Tämä on niin vaiettu aihe ja siellä on niin paljon semmoista pelkoa ja epävarmuutta ja kaikkea, mitä nousee pintaan. Sitten siellä on niin paljon rakkautta. Mitä ne pelot ja epävarmuudet niin on? Mitä sä näet? Joo, niin paljon. Siis jotenkin musta tuntuu, että seksissä näkyy kaikki ja seksi näkyy kaikessa tälle yleistetysti, mutta siis jos yleistetään, niin paljonhan miesten epävarmuudet liittyy suorituskykyyn. Just joku niin kuin erektio, kestävyys, taidot, miehisyys siinä, että miten sä otat naisen ja kaikki nämä. Ja sitten taas naisella paljon linkittyy sinne, miltä mä näytän, miltä mä tunnun, niin kuin miten hän välittää musta tai niin kuin, että miten mä niin kuin miellytän. Että aika paljon niin kuin tonne ne menee. Mä oon kuullut sen puhuvan niin kuin seksuaalisuuden voimasta. Ja jotenkin mä sain sellaisen kuvan, että se on sulle niin kuin tärkeä teema. Mitä se tarkoittaa sulle? Se tarkoittaa kaikkea. Siis koska seksuaalisuus on tosi paljon meidän niin kuin elämän energia. Ja se ei ole vaan se, että joku sun niin kuin kestävyys seksissä tai seksitaidot, vaan niin kuin, että seksuaalisuus on tosi paljon sitä, että miten me ilmaistaan itteemme. Niin kuin energiaa elämässä, ilmaisua, luovuutta. Ja sitten että se on ihan sitä, että, tiedätkö, että miten sä juot sun kahvikupin. Että vedät sä sen sille ryystäen vai vedät sä niin kuin aistien tunteella. Paljon naisille liittyy niin kuin sensuaalisuuteen. Että mullekin naisena niin kuin se, että miten mä oon läsnä mun niin kuin kehon kanssa. Tai mä kutsun niitä niin kuin feminiinihetkiksi. Ja sitten mä menen, että mä tanssin. Voi olla, että mä vaikka niin kuin tanssin alasti tai mä menen niin kuin suihkuun. Niin mä oon läsnä mun kehon kanssa ja mä ruokin sitä energiaa. Ja sitten taas se niin kuin ruokkii sitä kaikkea muuta. Mä en tiedä vastasinko mä niin kuin, tai oliko toi siihen, mutta kun se on kaikkea. Naiset tekisi enemmän, niin maailma olisi parempi paikka. Sama, että jos niinku miehet tekisivät enemmän, niin mä olisi myös niinku parempi paikka. Varmasti. Jos mä olisin enemmän yhteydessä meidän seksuaalisuuteen. Siis mä näen ton. Mä mietin silleen, että mikä on niinku se niinku vastaava. Koska mä en usko, että se välttämättä niinku rajoittuu sensuaalisen suihkuun ja alasti tanssimiseen välttämättä miehillä. Mutta mä mietin, että mikä se sitten on tavallaan. Mutta itse asiassa kyllä se voi olla sitäkin. Mun mielestä siis tavallaan terve suhde just omaan kehoon ja et miten ollaan oman seksuaalisuuden äärellä vaikka yksi miehenä. Niin se on, kyllähän nyt heijastuu totta kai, miten sä ilmaiset sun seksuaalisuutta kumppanin kanssa. Todellakin. Kyllä se voi olla se sensuaalisuihku. Se voi olla sensuaalisuihku, mutta sitten myös musta tuntuu, että miehellä paljon liittyy semmoiseen maskuliinisuuteen ja niin kuin, sä puhut paljon testosteroneista. Testosteroneista, monikossa. Joo. Niin, mutta tavallaan niin kuin siihen, että jotenkin, mutta ihan niin kuin miehellekin se, että sä niin kuin, et pysähdyt itsesi äärelle. Niin, pysähdyt sun oman niin kuin kehon äärelle. Tai sitten se voi olla, tietysti, että sä meet hakkaa tai halkoja. Niin tai sä meet niin kuin huutaa jonnekin metsään ja semmoista, niin kuin, kun siinä on niin paljon erilaisuutta. Ja myös feminiinisyys, maskuliinisuus, kaikki. Meet jonnekin salille tai punnerat tai mikä ikinä sulle toimii. Mutta myös kokeile niin kuin sensuaalisuihkuun, miksi ei? Jop, sillä mä heitin sen, niin kuin, että se ei välttämättä, tai ei se niin kuin näytä samalta, mutta itse asiassa mä silti väittäisin, että se sisältää silti noita elementtejä. Että mun mielestä, jos sä haluat oikeasti niin kuin, tiedätkö, bangeri niin kuin rakasteluun niin kuin miehenä, jos sä haluat pystyä nauttimaan siitä ja tarjoamaan sitä, niin se vaatii myös, että sulla on yhteys niihin pehmeisiin puoliin, että sä voit tulla sen naisen ääreen niin kuin herkkänä, sama sun voimas, mutta herkkänä ja aistivana ja niin kuin, että sä tarjoat myös semmoista hellyyttä ja pehmeyttä. Niin kun taas sama juttu vaatii sen, että sä pystyt jossain määrin niin kuin löytää se itsekseen, jos esimerkiksi niin kuin oma seksuaalisuus tai niin kuin kulttuuri siitä, miten ollaan oman seksuaalisuuden kanssa rajoittuu vaikka vaan siihen, että sä katot visuaalisesti jotain, ja niin kuin hädin tuskin oot läsnä sun kehossa. Ja se on niin kuin kaikki, mitä sä teet. Niin come on, niin kuin, kuinka hyvin sä voit tulla mestoille ja nauttia naisen kanssa ja olla läsnä ja oikeasti niin kuin aistia ja niin kuin
nauttia se nainen niin kuin kokonaisuudessa ja kunnioittaa ja niin kuin palvoa sitä ja kaikki tämä. Ja silti mä sanoisin, että jos haluaa sen täyden spektrin niin kuin miehisen seksuaalisuuden niin kuin kehollistaan, niin ainakin mulla se myös siis, että se on niin kuin se spektri, että se on niin kuin sitä niin kuin 120 kilon mavettamista ja se fucking niin kuin vyöryenergia, mikä sen jälkeen tulee, semmoinen beast mode, se on osa sitä. Tai jopa tietynlaiset voitot niin kuin omassa duunissa tai jotain, että niistä vaan saa niin paljon boostia, mutta sitten se voi myös olla niin kuin se tosi niin kuin läsnä oleva energia itsesi kanssa suihkus, sanotaan. Se herkkyy. Ja just se, niin kuin, että kaikki, mitä me ollaan niin kuin tänään puhuttu, niin kaikki on se, että jos sä integroit kaikki sun osapuolet. Niin kuin that's the point. That's the point. Ja se pystyy olla niin kuin eri energioissa. Ja sitten ehkä yksi niin kuin käytännön vinkki, mitä mä haluan sanoa kaikille miehille, koska tätä niin kuin sä et näe missään pornossa, sä et ole niin kuin oppia missään, mutta on just se, että varsinkin feminiinisin naisille tosi tärkeää, että niin kuin naisten kehossa energia liikkuu seksin aikana. Ja se on vaan semmoista, nainen on niin kuin paikallaan niin kuin panemista, mutta silleen, että liikuttakaa naista, että naiset liikuttaa omaa kehoa ja niin kuin lantiota ja tavallaan, että se on niin kuin itsessään jo, se tukee sitä polariteettia, se tukee sitä naisten niin kuin nautintoa, verenkiertoa, orgasmeja, kaikki se on niin kuin käytännön asia, mitä jokainen mies voi tehdä niin kuin itsessään siinä, että miten sä show uppaat. Ja niin kuin, että sä voit auttaa sitä naista niin kuin vapautuu niin paljon. Kyllä. Ja se esileikin aikana se voi näyttää siltä, että sä liikuttelet sitä naista ja sä siirtelet sitä ja sä otat sen päälle ja sitten sä liikuttelet ja kaikkea tällaista, niin siitä tulee myös se aika helppo polariteetti silleen, että mä liikun ja sä liikut ja pääsee antautumaan. Ja sitten naiset voi olla se wow, että niinku, mitä tämä on, koska he ei ole koskaan niinku kokenut. Että se voi myös inspiroida tosi vahvasti niinku naisia, mikä on niinku tune in. Niitä niinku feminiinisyyteen paljon ja semmoista, kyllähän seksissä niinku näkyy tosi vahvasti polariteetit ja siinä on myös hauska niinku leikkiä eri energioiden välillä ja just, että voi olla tosi herkkää ja niinku, tiedätkö, sydämeltä sydämelle ja sit voi olla tosi primal ja kaikkea, niin siinäkin ehkä se just, että kaikki se työ, mitä tekee makuuhuoneen ulkopuolella sun niinku itses kanssa ja sun energioiden kanssa ja teidän dynamiikan kanssa, niin sit se kaikki niinku kymmenkertaistuu, niin kuin expands tavallaan siellä niin kuin seksissä ja niissä energioissa. Ja se voi olla niin älyttömän kaunista, siis se, että niin kuin kaksi ihmistä kohtaa auki ja niin kuin hiilaa yhdessä ja rakentaa sitä luottamusta. Ja siis sitä mä vaan niin kuin, sitä mä toivon kaikille. Ja tämä juttu close on niin muutamia juttuja, kun puhuttiin siitä miesten sydämen avaamisesta, mutta jos sä haluat miehenä niin se meinaa myös, että sun täytyy löytää sun sydäntä jossain määrin. Itse asiassa eilen taas ryhmävalmennuspuhelussa puhuttiin tästä, niin käytännön vinkki silleen, niin kuin mieti joku tilanne miehenä, missä sä tosi paljon tunnet sun sydämen ja semmoista lämpöä välittämistä ja leikkisyyttä. Monelle siinä puhelussa oli niin kuin joku sukulaisen lapsen kanssa leikkiminen. Silloin sä löydät sen. Silloin sä löydät sen. Ja miehille, jotka kuuntelee just nyt, että koita ihan läpällä, niin kuin tahdonvoimalla. Pystyt sä löytämään jonkun momentin, missä sun sydän oli tosi auki. Sä koit välittämistä ja leikkisyyttä ja sä näit elämän, niin kuin sä näit kauneutta ja sä pystyt niin kuin arvostaa sitä. Nyt on sellainen laatu, mitä myös voi tietoisesti ja kannattaa vahvistaa. Ja esimerkiksi ihmisvuorovaikutuksessa ihan minkälaisessa vaan, sä voit tavallaan niin kuin tietoisesti niin kuin harjoitella vahvistavan niin kuin yhteyttä sun sydämeen ja vuorovaikuttaa ihmisten kanssa siitä paikasta. Ja se tulee täyttää meidän omaa kuppia. Se tulee poistaa sitä, että oh my god, mä tarvin naisen. Niin kuin tunteeni ollaan kokonaiseksi, vaan nimenomaan, että sä integroit itteesi ja sit sen sijaan, että sä oh my god, mä tarvin naisen täyttämään kuppia, että sun kuppissa on sen verran se, että hei, olisi kiva jakaa tätä ja nauttia. Niin kuin. Jep, just sen sijaan, että keskityt, mitä sä voit saada, mitä sä voit antaa. Jep. Mitä sä voit niinku kontribuoida. Anna Lindfors, me tarvitaan part 2. We need a part 2. Tämä oli hyvä, mutta meillä mitä mennään? Ehkä. Kello on mitä on. Onko sulla jotain tulevia projekteja, mitä sä haluat promoa, mistä jengi löytää sitä? Voidaan liikkaa kaikki somet ja nettisivut ja jutut tuohon alle. Heal with Anna Instagramissa. Yep. Yksi on siis
Me rakennetaan uutta non-profittia, tukee seksuaaliväkivallan uhreja. Niin se on niin kuin, sen nimi on Aura for Angels. Niin sitä voi mielellään tukea ja auttaa. Ja musta olisi vaan niin kuin ihana kuulla ihmisiltä käydä keskustelua näistä aiheista, mitä herää, ja mitä ihmiset kaipaa, mitä ihmiset haluaa, mitä niin kuin tarvittaisiin, miten voin tukea auttaa, niin mielelläni teen. Jep, dropatko kommenttia kysymyksiä? Me tehdään patkaa ihan salleen, niin laittakaa alle settiin. Muistakaa tilata kanavat. Ja kiitos kun katsoitte. Anna, kiitos sulle. Tämä oli kiitos. Tämä oli tosi kiva. ihana. Kiitos. Hyvä. Check, tunne voimaa, rummut soimaan maassa, mun jalat anna palaa, veli hoitaa. Alkaa hetki koittaa, et on